Tupla on se tänne. Oli. Keskellä tiukkaa. Noi. Hyvä Tero, hyvä Kille. Kiitos, levää selkä edestä. Rauhassa vaan. On tyylikästä, on noin. Noi. Kiitos, rinta sivulta. Kiitos, tuplaaks takaa. Ihan piukkana alhaa. Kiitos, leveä selkä takaa. Kunnolla auki Tero, päästä noin. Kiitos, ojennään sivulta. Kytty tiukkaa jätkä kyllä. Noin. Hyvä. Käännä kyllä vaan. Kätti profiili on. Kiitos, vatsalihakset ja reisi. Rauhassa nyt Tero toi. Kunnolla imasi sisään. Hyvä Tero. Näkyy kainaloon asti mun. Rami, piukaks vaan. Hyvä. Hyvä. Kiitos. Ryhmänä, lavatuomarin ohjaamana. Seuraa.